No niin, tervetuloa Tampereen pääkirjasto Metson musiikkiosastolle täällä musiikkiosastolla olevat ja sitten siellä verkossa striimin takana. Eli tiedoksi täälläkin kaikille, että tämä menee suorana tuonne Tampereen, Tampereen, kaupunkikirjaston Tampereen YouTube-sivuille ja tallennetaan ja sieltä voi katsoa. Eli tervetuloa tähän John Williams 90 vuotta tapahtumaan. Tämä tehdään yhdessä yhteistyössä Tampereen Filharmonian kanssa. Ja mennään suoraan asiaan. Tänään meillä on täällä vieraana kapelimestari Eero Lehtimäki. Kiitos, ihan tosi mahtavaa olla juttelemassa näistä. Joo. Mä oon jotain Juhani Koivista ja työskentelee Metson musiikkiasastolla. Tosi hienoa, että saatiin vieraaksi. Ja syy, miksi me tämä tehdään, on tietenkin pari asiaa. Se on Williams täytti juuri muutama kuukausi sitten 90 vuotta. Puhutaan kohta lisää, kuka on John Williams. Ja sitten huomenna on toi Tampere Philharmonia eläköön Williams-konsertti minkä sä johdat. Ja mä just tuosta katselin, niin siinä on jonkin verran hajapaikkoja vielä, että jos joku sieltä haluaa ostaa tai teistä, niin varmaan kannattaa heti mennä niille kaupoille. Että se on aika lähellä loppuun myytyä, näin ymmärtäisi. Okei. Eli tota, mulla on jonkinlaisia tässä aihioita, mutta me voidaan rönsyillä niin paljon kuin sä haluat. Ja tota, mä voisin aina välillä vaikka heittää, että yleisö voi kysellä. Että voi ihan sillä reippaaseen ääneen sitten, jos kyselee tai haluaa jotain kommentoida, niin tuonne striimiin pitäisi mennä. Me ollaan mikkeä laitettu sen verran tänne. Ja tota... Mut tehdään aina välillä, että mä voin kysyä, että olisiko jotain, tai sitten voi siellä välilläkin nostella kättä pystyyn. Mutta... Mennään, mutta siis ensimmäinen kysymys on, että kuka on Eero Lehtimäki, ei välttämättä kaikki tunne. No Eero Lehtimäki on tämmöinen, mitä mä nyt sanoisin, Lohjalla kasvanut kapellimestari nyt tällä hetkellä vielä periaatteessa Joensuun kaupunginorkesterin taiteellinen johtaja ja ylikapellimestari, mutta tässä roolissa olen kaikki konserttini jo tehnyt, olen päättänyt siellä lopettaa ja virallisesti siis heinäkuun loppuun vielä pestissäni olen, mutta nyt palaan sitten freelanceriksi ja klarinetisti musiikkitaustaltani ja, ja yhä sitten koitan sitä soittamista pitää yllä myöskin tämän tiukan reissaamisen ohessa. Mitä tarkoittaa tiukka reissaaminen, eli kapellimesterinä sulla on paljon keikkoja? Kyllä, tässä on nyt semmoinen viisi viikkoa työputkea, jossa ei oikeastaan ollut yhtään välipäiviä, edes viikonloppuja aikataulutettuna, mutta sinne sitten, sitten onneksi tässä nyt opera seuraavaksi vie tästä kesää kohti Uljas Pulkiksen Raatteen tie opera, joka saa siellä Suomussalmella sitten ensi esityksensä heinäkuussa, niin se nyt seuraavaksi työllistää, mutta siitä oikeastaan niin, onkin sitten seuraavaksi tästä, kun saadaan huominen konsertti, konsertti nautiskeltua, niin sitten jatkuu pelkästään operan merkeissä. Yes. Teille on jaettu tota, tänne, joka on paikalla, tällainen ohjelmalehtinen, missä löytyy myös näitä Eero Lehtimäen suosittelulistoja. Niin, tota, näiden kautta mä aina ajattelen, että päästään aika hyvin kiinni niin jonkun ihmisen vieraan persoonaan. Ja sieltä varmaan chattiin kollega voi jossain vaiheessa laittaa. Nämä löytyy myös netistä. Että siellä on paljon kaikkia muitakin. Olavi Uusi Virastokaa ja Kaija Saarianhoon, niin lestoja sieltä netistä. Mutta siis, mitä olen seurannut sun toimintaa uraa, niin sä oot aika aktiivinen monessa muussakin asiassa. Opiskelet vai opiskelit akustiikkaa? Joo, en opiskele enää. Mä valmistuin diplomi-insinööriksi okay. tämmöisenä kierron huumorin seurauksena yllätyksenä. Annoin äitienpäivälahjaksi lahjaksi sitten diplomityön, diplomityöni akateemisen kirjakaupan papereissa äitille, että tätä sä et ole vielä lukenut. Okay. Ja se on, meillä on diplomi suku niin sit kukaan ei uskonut, itsekään en uskonut, että mä koskaan sieltä valmistun, mutta sitten salassa sen nappasin sitten sen tutkinnon sieltä ja tällainen huumorintaju voi jollain olla. Niin sit sä oot ollut, ootko vielä vp on Retuperän VPK on, oliko se taiteellinen johtaja vai miksi? Taiteellinen harhaanjohtaja. Harhaanjohtaja, korjata, johtaja, kyllä, kyllä. Mutta en ole enää, se oli kun mä lähdin, lähdin Viiniin opiskelemaan 2014, niin siinä yhteydessä sitten. Mutta et sitä kautta siis nimenomaan Otaniemestä näiden tekniikan opintojen kautta päädyin Retuperä VPK, josta okay. täytyy sanoa että tässä kohtaa, että on oppinut musiikista aivan älyttömästi siellä nimenomaan. Että, ja siitä suhtautumisesta musiikkiin. Että, kun meillä helposti klassisen musiikin puolella siihen liittyy tietynlainen pyhyys, ja sitähän se tietynlainen onkin nimenomaan, musiikki on meille monelle, varmasti myöskin muun ammatin valinneille, niin musiikki on todella pyhä asia. Mutta, mutta et siinä kun, kun väännettiin Mozartia ja Abbaa sekaisin mm. ja kaikkea tämmöistä, niin, niin siinä oppi tietynlaiseen semmoiseen vääränlaiseen ylisuorittamiseen yli suhtautumaan tosi eri tavalla ja, ja relaamaan sen musiikin suhteen. Ja, ja siitä on tosi kiitollinen noista, noista vuosista heidän kanssaan. Ja kyllä olen nyt sitten yleisön puolelle siirtyneen niin kuitenkin ihan vakio, vakio yleisöä retuperälläkin. Joo, joo, mäkin nostin just Kirpparilta yhden retuperä VPK Vinyylin euron makso. Ei eh kyllä yleisö ehkä saa niin halvalla, mutta tota, se, se yli oli euro. <laughs> joo, tota, sit niin, tämä akusti... Sepolo kysymys tuolla. Joo. Kysy. tullut kuuluisaa. Onko no. No, kysymys on sinne vaikea. Varmaan sijoitusjohtaja on ehkä kuuluisuus, mutta, mutta hän oli Kari-Pekka Rasiten nimellä, nimellä, siinä. Ja, ja Visa Haaralla, joka tekee trumpetistina suurta uraa, niin hänkin laskettakoon kuuluisuudeksi. Mutta, mutta en tiedä, että kukaan kapellimestarina ei ainakaan tehnyt sen kummempaa uraa toistaiseksi. Erittäin hyvä kysymys. Ei hän ei ollut taiteellinen harhaajohtaja, mutta että Jorma Panula on tiettävästi tehnyt ensimmäisen tämmöisen, kun retuperähän tunnetaan näistä, näistä, sovituksista, jossa nimenomaan yhdistellään ja, ja, leikitellään klassisella musiikilla, niin nimenomaan tällaisen sovituksen, niin Jorma Panula on tehnyt ilmeisesti sen ihan ensimmäisen. Yes, kyllä. Niin tota, Sitten niin tuli sitä akustiikasta mieleen, että mainostamme tässä samalla, että meillähän on tuollaiset uudet soundia ja visiotilat. Siis tuo voi Tuossa näkee vähän meidän entinen soittimia, mutta tuolla on sellainen studiopohjainen, missä voi hyvin ö, nauhoittaa soittaa ja kaikenlaista ja visio, se voi tehdä esimerkiksi vaikkapa tällaisia rintamerkkejä ja julisteita. Retuperän tyypeillä olisi varmasti sielläkin paljon käytetään. Otetaan vielä yksi on tällainen harrast, tai ei erikoinen, vaan siis tällainen, mitä sä oot tehnyt jo pari, kolme, neljä vuotta. Ö, se on siis toi Brinkhall Soi. Mä laitoin itselle jo ylös nämä päivämäärät. Kerro, mikä on Brinkhall Soi, festivaali Turussa. Mä aloitan sillä, että mä oon tämmönen törkeys, että, että samalla kun luovun Joensuun pestistä, niin mä luovuin myöskin Brinkhallista ah. ja Joensuun musiikkitalvesta. Mä tyhjäsin pöydän kaikkia tulevia haasteita varten, mutta Brinkhall soi festivaalista. Mainittakoon kuitenkin, meihin siellä kuitenkin useamman vuoden olla taiteellisena johtajana, niin tosiaan upeassa Brinkalan kartanossa siellä kaksi kerran saaressa, joka on siis aivan maaginen paikka Turussa. Kyseessä on siis saari meressä, ja sitten täällä saaressa on järvi ja siellä on vielä saari. Eli tämmöinen tietynlainen, miten tätä voisi kuvailla, regressiosaari, mutta tosiaan niin siinä, siinä meressä olevassa saaressa tosiaan sijaitsee sitten tämä, tämä, hieno kartano. kaikki varmasti tietää Brinkkalan talon, josta joulurauhakin julistetaan, niin tämä on ollut tämän saman, aikanaan tämän saman suvun sitten tämmöinen maaseutuasunto ja siellä kartanolla tapahtuu sitten tämä festivaali kaksi kerran kirkossa ja siellä on mulla on ollut onni tosiaan olla sitten Refugio Musicum Orkesterin kapellimestarina ja sitten myöskin itse esiintyä sekä solistina että mulla on erittäin suuri rakkaus näihin historiallisiin periodiinstrumentteihin ja saatiin tuoda sitten meidän Puhallin kvintetti myöskin yksi vuosi sinne esiintymään. Niin. Mä vielä yhden kysyn sun jutun tämmöistä. Kun täältä yleistäkin kysyttiin, en muista, Jorma Panula mainittiin, eikö, niin, mutta niin hänkin on opettanut, niin ketkä sua on niin ollut merkittäviä opettajia? Tästä John Williamsistakin kun lukee, niin silloin niin puhutaan kohta John Williamsista lisää. Sillähän on pitkä ura ennen kuin hän tuli 70-lukuja alkoi tekemään, mitä me kaikki tunnetaan näitä sävellyksiä. Niin Siellähän on niin Jerry Goldsmithistä kaikki, kenen kanssa hän on työskennellyt Kyllä. ennen sitä. Eli niin, tota, ketkä sua on ollut niin merkittävimpiä yksittäisiä opettajia? Aloitetaan. No Jorma Panula on ehdottomasti ehkä se merkittävin, voi sanoa, että et edes mennyt, valitettavasti edes mennyt Jani Telaranta oli oikeastaan mun ensimmäinen varsinaisesti, joka sai mut ihastumaan tähän lajiin. Mä olin siis klarinetisti, orkesterimuusikko, mulla ei ollut minkäänlaista ajatustakaan, että mä ryhtyisin kapellimestariksi, mutta ainoastaan syventääkseni tätä orkesterimuusikon osaamista mä menin sitten Jani Telarannan kurssille Liminkaan. Mä oon ollut silloin ehkä 18-19, jotain sitä luokkaa. Ja sitten, sitten mä siellä se kurssin päätteeksi sitten kysyin Janilta, että, että voisiko hän opettaa mua. Mä hurahdin siinä hetkessä oikeastaan aivan täysin siihen mahdollisuuksiin, mitä kapellimestarina voi musiikille tehdä ja, ja, siihen ihmisten johtamiseen. Niin mä kysyin Janilta, että voisiko hän opettaa mua sitten myöskin, myöskin luku, lukuvuoden aikana. Ja Jani sanoi, että hän ei koe olevansa oikea henkilö, mutta tässä on sellainen henkilö, joka voisi olla. Ja antoi Jorma Panulan puhelinnumeroja siitä se polku oikeastaan lähti. Muita semmoisia tosi tärkeitä. Petri Komulainen on ollut yksi, yksi yhä semmoinen pieni mentori. Ja Hannu Lintu yhä sitten, sitten toiminut semmoisena mentorihenkilönä mulle kanssa. Että nämä on ehkä näitä mun uran merkittävimpiä henkilöitä. Kysymys, mihin mistä me varmaan voitaisiin puhua aha, tunti tai pitempään, mutta haluan ehkä sen lyhkäisen kysymyksen vielä tähän, että mikä voi olla aika monella mysteeri. Esimerkiksi huomenna, kun tulee sinne konserttiin, kuuntelee sitä musiikkia, ehkä joka käy useammin taidemusiikin tai konsertissa niin mitä se kapellimestari tekee? Se iso orkesterin edessä ja heiluttaa käsiä. Mitä kapellimestari tekee? Kaikkien parhaassa tapauksessa ei, ei, ei edes sitä, että, että se on ihanaa silloin, kun päästään jotenkin semmoiseen flowhun orkesterin kanssa, että voi työskennellä enemmän oikeastaan silmillä ja, ja sillä vaan. Ja itse asiassa täytyy kertoa lyhyt tarina, muistan, kun Kurt Masur oli viimeistä kertaa Suomessa, muistaakseni radion orkesterin kanssa. Ja hänellä oli aika paha Parkinsoni siinä kohtaa jo ja että hänet todella niin talutettiin jakkaralle istumaan ja sitten hänen leuku, heil, heil, nää leuat heilu sivusuunnassa enemmän oikeastaan kuin kädet missään suunnassa. Mutta radion orkesteri soitti vaan niin hyvin ja hän soitti niin kuin hänelle, että se on aivan, aivan semmoinen mystinen, mystinen aihe. että et tuntuu, että ehkä se on joku semmoinen nirvanaan pääsy, sit, kun kapellimestari itse edes tajuaa, että mitä kapellimestarin pitäisi tehdä näin filosofisesti, mutta mutta se on motivoimista, se on inspiroimista, se on tutkimista ennen kaikkea, että suurin osahan kapellimestarin työstä tapahtuu nimenomaan konserttien ja harjoitusten ulkopuolella. Nyt kun tehdään... Okei, okay, John Williams vaikka on elossa, niin mulla ei nyt ole suoraa puhelinnumeroa, että hei John, että pitäisikö tän olla asvai vai A tässä kohtaa, Sitten me joudun jo päättelemään ja hänen omista levytyksistään ehkä kuuntelee, mitä miten hän on sen tehnyt, mutta sitten kun puhutaan vaikka Mozartista, niin ei ole mitään mahdollisuuksia kysyä Mozartilta, että mitä sä tarkoitit tällä. Tämä on aika outo juttu. Sitten vertaillaan, mitä hän on kirjoittanut muualla, kaikkea tämmöistä. Että se on tutkimista. Se voi aivan, aina vaan painaa syömälle pinnan alle ja etsiä niitä ratkaisuja. Että se on kysymysten esittämistä itselleen ja, ja vastausten loputonta etsimistä. Oliko sinä millään tavalla, Sonvinhan siinä et, mutta oliko sinä sinne johonkin agenttuureihin tai hänelle ö, yh, kumppaneihin, jotka tekee jotain hänen kanssaan, niin yh, millään tavalla yhteydessä ja kysyit jotain? Siinä. Mä lähdin hänen kohdalla kyllä sa, samoista parametreista kuin Mozartin kanssa. Okay. Se, mikä lukee par, partituurissa, niin sen mukaan mennään ja sitten jos siinä on joku epäloogisuus, niin sitten vertaillaan muualle ja, ja poimitaan että Tavallaan työstin sitä niin kuin Mozartia työstin, Kun Tabbereellakin on ihan huippuorkesteri, Taper Philharmonia. Sä luotat varmaan, sun ei tarvitse miettiä sitä miten menee. Niin mitä sä mietit sen, kun sä puhut flow, mitä sä mietit? Mietitkö sä mitään tai sen, itse sen konsertin aikana? Mitä se silloin menee kapellimestari tai sun päässä? No elokuvamusiikki on sillä lailla aika luonteva aiheena, mm. että mä ylipäänsä mietin musiikkia tosi visuaalisesti, tosi tarinallisesti. En aina keksi mitään tarinaa, että tässä nyt tapahtuu näin, mutta se melkein niinku näkee jonkinlaisia kuvia ja suuntia. Tarkoitan niinku vielä abstrakteja kuvia, että sen ei tarvitse olla hahmoja, vaan nimenomaan suuntia, mitä kohti me ollaan menossa. Ja sehän on nimenomaan, että kaikilla on nuotit, kaikki tietää, mitä nyt just tapahtuu, mutta nimenomaan, että mitä kohti me ollaan menossa. Sitten, kun tämä vakio, meillä lukee periaatteessa kovaa hiljaa, jotain siltä väliltä, mutta että sitten meidän pitää yhdessä rakentaa se, se, sit se arkkitehtuuri sille, että jos se on kaikki on vaan tasaisesti kovaa tai joku kolmiportainen, niin me kuitenkin halutaan rakentaa draaman kaari ja, ja pelkästään kovaa hiljaa ja siitä väliltä ei itsessään ole kauhean aika kvantittunut kulmikas kaari. Mm. Mutta nimenomaan me haetaan sitä, että minne me rakennetaan se kliimaksi ja, ja kaikki tämmöinen on sitten. Se on aikatauluttamista ja, ja just semmoista, se on rakentamista. Hyvin paljon arkkitehtuurin kautta voisi vois myöskin miettiä. Ja sitten on nimenomaan semmoisia, että, että haetaan jotain tiettyjä tunnelmia. Et meillä on kuitenkin se, mitä meillä lukee, niin se on aika aika matemaattista suoraan, miten ne mustat pallurat siinä viivastoilla on, että, että minkälainen sävy me halutaan siihen. Et onko se hektinen vai, vai onko se rauhallinen. Joku 16-osa nuotti, jossa on ne kaksi pykälää siinä päällä, niin se on semmoinen, että se monesti herättää, että nyt tämä on nopea, mutta mutta sitten onkin teoksia, joissa nimenomaan haetaan sitä, että nyt me halutaan mahdollisimman rauhallista, että, että miten me voidaan soittaa, kun tempo periaatteessa voi olla sama, niin me voidaan soittaa sen ihan etureunassa tai ihan se takareunassa, sitä kautta luoda täysin erilainen tunnelma myöskin yleisölle. Niin kaikki on tämmöistä mikrotason pelaamista, millä me sitten työstetään niin, että yleisö saa vaan tulla ja nauttimaan siitä lopputuloksesta, eli siitä tunnelmasta. Kyllä. Öö, meillä on ollut täällä niin ukulele-workshoppeja, meillä on ollut jotain niin kuin opettajia, meillä on ollut Raul Jörkenheim kitara workshop mutta onko ikinä kapelli, siis että tietenkin teillä on, että joku Jorma Panola tulee pitää teille, mutta ihan niin jotka ei osaa soittaa tai on kiinnostuneita tai ovat harrastelija soittajia tai jotain, onko, onko ikinä kapellimestari-workshoppeja niin vaikka kirjastossa? Nyt on, nostaa ylös. Okei, okay. pidetään. Mä oon... Vapaaehtoiset voivat nostaa ylös kaikki. Mulla on ollut oma luentosarja tuolla Joensuun pääkirjastolla ja mä oon sielläkin vetänyt, että on vaan reilu, että tekin saatte nyt pienen workshopin. Eli kaikki voi ottaa sen oman kirjoituskätensä, on se sitten oikea, oikea kätisellä oikea tai vasureilla vasen, tai sitten saa, saa myöskin fuskata. Mä oon itse vasenkätinen, tai kuvittelin ainakin olevan, nykyään mä kirjoitankin oikealla. Mutta, mutta sillä lähdetään, mennään ihan vaan yhteen. Eli jos meillä olisi yksi isku taadissa, niin Tämä on se, mistä kaikki lähtee. Eli pudotaan alas, alas, alas. Graafisesti se on tavallaan se on tahtiviiva. Tossa se on tahtiviiva. Ja sitä kautta me tiedetään, että tässä mennään. Ja sitten mitä monimutkaisempaa musiikkia, niin sitä selkeämpää me kaivataan sit sieltä, sieltä, orkesterin puolelta. No, lisätään asiaa vähän, ei nyt haastetta, mutta pikkusen lisää sisältöä. Mä puhun näistä ulos ja sisään ja ylös ja alas on oikeastaan ne suunnat, mitä mä ajattelen. Nimenomaan sen takia, että sit mun, jos mä sanon vasemmalle, niin se on eri tietysti vasenkätisille ja oikeakätisille. Mutta kun me mennään kahteen, eli kaksi iskua tahdissa, jos olisi vaikka marssi, niin se menisi kahteen. Eli sitten ajatellaan, meillä olisi keskilinja tässä näin, niin ulos sisään, ulos sisään. Ja tähän kun heiluri on se idea. Ja nimenomaan, että mitä luonnollisempi heilu, niin sitä helpompi siihen on soittaa, kun ei tarvii arvata. Ja itse asiassa tähän on semmoinen mielenkiintoinen juttu. Mä voin kertoa sen sitten, kun meillä on kaikki tämä kaava harjoiteltu. Mutta sitten kun me vaihetaan, vaihdetaankin nyt kolmeen ihan kohta, niin kun tultaisiin valssiin, niin niin siinä me lisätään sitten, mä voisin sanoa, että se eka menee tavallaan sisään, sitten mennään ulos ja sitten se viimeinen tulee ylös. Näette kohta, miksi mä en sano varsinaisesti alas, vaikka mehän tullaan kaikki tämä ykkönen. Ykkönen on aina alas, mutta että periaatteessa se eka menee nyt jat tässä kolmeen menevässä sisäänpäin. Eli nyt vaihdetaan kolme, eli sisään ja sitten ulos ja ylös. Sisään, ulos, ylös. Just noin. Todella hyvä. Ulos, ylös, sisään ulos, ylös. Ja se mikä tässä on tosi tärkeää on nimenomaan, että se tahti loppuu aina ulos ja sisään, tai ulos ja ylös tavallaan. Koska siitä sitten muusikko, varsinkin kun on paljon vaihtuvia tahtilajeja ja mitä vaan, niin nähdään, että okei, nyt me lähdetään seuraavaa tahtiviivaa. No, mutta kuitenkin sitten me ollaan tulossa vielä siihen aika perusperuskaavaan, eli neljään, niin sitten me seuraava tahti, kun tästä tullaan, niin se Ensimmäinen isku, ykkönen, tuleekin ihan suoraan alas, ja sitten sen jälkeen me jatketaan tämä sama kaava. Täällä että sinne tulee aina niin lopusta alkuun lisätäisi niitä iskuja. Eli eka tulee sitten alas, sitten sisään, ulos ja ylös. Eli tästä lähtee nyt neljään, eli alas, sisään, ulos, ylös. Alas, sisään, ulos, ylös. Ja tätä voi tehdä siis tuntikaavalla kotona, kun on ihan hirveästi aikaa, ja laittaa metronomi tikittämään ja näin. Eli tää oli nyt meidän... Ne, tää oli, tällä mennään. Otetaan aplodit itselle. Todella hienoa. Eli siis, Todella hienoa. Koska tätä voi kuulemaan, istua alas vaan Eero, ja tätä kun voi istua alas vaan, niin jätetään tämä workshopi tähän, mutta sä, lähetit mulle mailin, kun mä pyysin näitä suosittelulistoja, että hei Juhani, tässä lista kirja, leffa ja levysuosituksista, eli niin Metso varten. Oikein innostuin aiheesta ja piti rajata iso osa pois, jos vaikka joskus pääsen uudestaan. Eli sop, sovittu tässä, että vedetään täällä jossain vaiheessa niin kun, Jatkokurssi on nimittäin niin, jo tähän kapelivestari juttuun, niin tota, eli muistakaa, Eero tulee tulee kyllä uudestaankin. Että mä annan jat sovittiin. jatkokurssin tehtävä tulee nyt jo valmiiksi, Anna. niin mä voin tehdä sen istuenkin. Eli toi on se oikea käsi vasta, eli meidän tahtipuikkokäsi olisi tossa, mutta, mutta et suurin osa meistäkin näyttää olevan kaksikätisiä täällä. Niin näin olemme lisättäisiin se vasen käsi, joka sitten tässä harjoituksessa voisi toimia niin, että, et se tekee crescendo, eli voimistuen, se menee ylös ja sitten se menee alas. Voidaan tämä harjoitella ihan istualteen. Tämä tuntuu niin aika simppeliltä. Mutta se hauskuus on siinä, että sitten kun te menette kotiin, meette peilin ääreen ja teette ne yhtä aikaa. Eli tasainen nouseva ja. ja tasainen laskeva. Ja mä voisin lyödä vetoa, että suurin osa teistä, anteeksi vaan, mutta tulee näyttää vähän tältä. Tsemppiä. Okei, okay, mennään eteenpäin. Ei se paljon eroa. Mä pistin aamulla lapsille puuroa kouluun ja pisti pyöriin niin tota, YouTubesta ja veri siinä parikymmentä minuuttia, niin sama tyylistä se näytti olevan. Mutta tota, kaksi aihetta, saat valita näistä kumpaan mennään eteenpäin. Otetaanko yleisesti tällä elokuvamusiikki ja vai John Williams? Kumman kautta lähdetään liikkeelle? Mennään pikaisesti. Jos me puhutaan elokuvamusiikista, mm. niin meidän on pakko puhua vähän elokuvasta, koska, koska totta kai siis elokuvamusiikkia ei kukaan säveltänyt ennen kuin elokuva oli tämä... Okei, okay, korjaan. Korjaan. Nimittäin Los Angeles Film Critics Award, Association Award, myönnettiin nimittäin 84 yhdelle varsin tutulle säveltäjälle, kun hän oli säveltänyt yhteen tuntemaamme leffaan, leffaan soundtrackin. Nimittäin Wolfgang Amade Mozart oli, oli ehdolla amadeus elokuvan okay, säveltämästään joo. soundtrackista. Hän ei valitettavasti voittanut tätä palkintoa, mutta, mutta hän on sitten varmaan ensimmäinen elokuvamusiikkisäveltäjä, niin sanotusti. Mutta että pikakelaus elokuvan historiaan, niin me päästään siitä musiikkiin, Laji on tavallaan yllättävän uusi, tai, tai miten se nyt kukin, kukin tulkitsee. 1890, muistaakseni 95 Pariisissa Lymierin veljesten ensimmäinen leffanäytäntö. Ja ne oli silloin mustavalkoisia, totta kai alle minuutin mittaisia, yhdestä kulmasta kuvattuja pätkiä. Ja siitä lähdettiin liikenteeseen. Erikoisefektit jota ajatellaan, että ne on niinku uusinta uutta Star Wars-kamaa, mutta nekin menee jo 1800-luvun loppuun. Georges Méliès on siellä, siellä, iso nimi näissä. Ja sitä kautta elokuva saa jotain semmoista nostetta, mitä teatterissa ei pystytty tekemään. Méliéhän käytti just tämmöisiä, että, että kuvataan, pysäytetään kohtaus ja sitten vaihdetaan jotain ja sitten jatketaan nauhaa, niin siihen kuin ilmestyy sitten sit jotain, jotain, mitä ei teatterissa vaan pysty tekemään. Ja paljon ne oli nimenomaan tämmöistä näyteltyä kamaa sitten. Mennään 1900-luvun puolelle. 1906 on muistaakseni ensimmäinen yli tunnin elokuva. Että ne oli paljon sitten nimenomaan lyhyitä. Ja, ja, ensimmäinen oikeasti sitten, jos puhutaan elokuvamusiikista, niin 1908 on tiettävästi ensimmäinen elokuvamusiikkisävellys. Ja Arvotaan, kuka on säveltänyt ensimmäisen musiikki musiikkiteoksen. Tai jos joku tietää, niin olkaa hyvä. Ei ollut Chaplin. 1908 se on Camille Saint-Sans. Hän on tosiaan säveltänyt silloin. Se ei ollut mikään tunnin setti, vaan lyhyt lyhyt tämmöinen pätkä, mutta hän on ihan siis elokuva musiikkia kirjoittanut. Ja, ja Ranskassa jatketaan myöskin, toinen merkkipaalu menee tuonne vuoteen, muistaakseni onko se 22, jotain 20 lukua kuitenkin ollaan. Ollaan. Ja toinen myöskin meille klassisesta musiikista hyvin tuttu nimi, Erik Sati kirjoitti ensimmäisen, joka oli synkronoitu elokuvaan. Eli Sansans kirjoitti vaan, että se, se menee ja sitten sitten kuitenkin satiin muutti sen, että siinä oli jo merkinnät, että tässä kohtaa pitäisi kuvassa tapahtua jotain. Ja ne oli suoraan kirjoitettu niihin elokuviin? Ne oli niihin elokuviin Joo. kirjoitettuja. Et sen sijaan 1909 jo sit Edison Company julkisti tämmöisen katalogin, koska silloinhan elokuvissa ei ollut ääniä vielä. Mutta monesti oli vielä 20-luvulle asti, kun äänet alkoi tulla, niin ne oli juonnettuja ne filmit. Ja sitten siellä oli live-bändi soittamassa, osittain sen takia, että se piti ihan järkyttävää meteliä, se, se projektori. Ja sitten ihmiset myöskin jutteli siellä keskenään siellä elokuvissa, niin sitä piti peittää sitä hälyä. Ja osittain myöskin sen takia, että tuommoinen kaksulotteinen, mustavalkoinen, niin siitä ei tullut sitä todellisuuden tuntua, mitä haettiin. Niin sitten tuomalla paikalle oikeat muusikot soittamaan oikeata musaa, niin sillä saatiin siihen se aitouden elementti tuotua mukaan. Ja Edison Company tosiaan julkisti tämmöisen katalogin, jos oli eri tyyliin sopivia, ihan klassisen musiikin teoksia, ja, että tämä sopii uhkaavaan pätkään ja tämä sopii iloiseen. Ja, ja, siellä oli ihan, ihan sitten lyhyt, lyhyt, kappaleita, mitä kaikkea Grigii Sibeliustakin mun mielestä sitten otettiin listoille ja kaikkea tämmöistä. Ja siitä tosiaan sitten 1933 Max Steiner, joka muistaakseni oli myöskin yksi John Williamsin opettajista. Joo, muistelen. Se on vaikuttava lista. Se Kyllä, ystävyystä. aika hurja. Mutta Steiner taas oli sitten myöskin todella keskeinen hahmo, King Kong oli tämä elokuva, johon hän sitten, sitten sävelsi, siinä on kolme leitmotiivia, eli Wagnerilta tuttu tämä johtoaihe, jota jokaiselle hahmolle liittyy oma, oma johtoaihe, niin Max Steiner käytti tätä sitten, sitten King Kongissa, ja myöskin orkesteri teki niitä ääniefektejä, joita siinä on, on, ja se on tosiaan sitten jo sitä aikaa, kun on oikeasti äänielokuva. Joo, tämä on siis tämä johto, teemajohtoaihe. Sehän on ihan oleellisin juttu näissä, kun me tullaan John Williamsiin. Joo, ehdottomasti. Se on nimenomaan oikeastaan se, mikä pitää John Williamsin ehkä nykyään, niin kuin voisi sanoa, semmoisena vanhan liiton, vanhan Hollywoodin kultakauden säveltäjänä suurena melodiikkona. Hän, hän, todella viljelee näitä laitmotiiveja, johtoaiheita, että, että jollain henkilöllä on tietty teema ja, ja sitten se monesti saattaa nimenomaan kuulla tämän henkilön läsnäolon jo ennen kuin sitä näkee valkokankaalla. Joo, se, ja kun sä sanot vanhan tällaisen niin Hollywoodin tällaisia teemoja, sen, mutta toisaalta se on ihan samanlaista, jos ajatellaan vaikka jotain pelejä, tai vaikka urheilua, NBA, siellä siellähän on jokaisella hahmolla, vaikka oli ne ihmeitä, ihmisiä tai pelejä, jokaisellahan on jo, oma joku teema. Nimenomaan. Niin, niin. ja se on, että... Että nimenomaan, luodaan se kokonaisvaltaisuus siitä, että varsinkin, koska yhä hän elokuva on pääosin sit kaksi ulotteista, lukunottamat jotain kokeiluja, mitä, mitä sitten on kuitenkin mielestäni aika lailla kokeilun asteella sitten nämä leffojen 3D-elementit, mutta kuitenkin, että me saadaan se aitous siihen, että niin se tulee nimenomaan siitä kokonaisvaltaisesta kokemuksesta. Jos olette sattumalta nähnyt vaikka YouTubesta semmoisia pätkiä, josta, josta tunnetuista elokuvakohtauksista on poistettu se musiikki, niin näyttää aivan naurettavilta. Siinä ei, tuntuu, että siinä ei ole minkäänlaista jännitettä. Darth Vader tulee paikalle mm. ja, ja ei kuulu mitään. Se, cops, kuin, kops, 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 kops ja sitten jotain öristää, niin, niin se, se, se ei, mitään. Joo, kyllä se on täällä, meillä on vitos, vinkataan parille kolmelle neljäkymmentä luokalle vitosluokkalaisia, niin meillä on aina usein, se on sellainen vähän vaihteleva joka kerta, että siinä aiheet niin kuin on samat, mutta ne tulee missä edes onnen pyörän avalla, että tällaisia, yleensä aina tulee elokuvia, ja ei ole ajatellut sitä, kuinka tärkeä se musiikki on niissä elokuvissa. Nimenomaan tästä elokuvan historiasta, elokuva musiikin, niin ennen vielä John Williams, ketä sä sieltä nostaisit niin kuin muita säveltäjiä niin kuin tälle samalle luokalle ja minkä kun John Williams ja minkä takia? No tietysti mainittu Max Steiner mm. sitten, sitten, sieltä, sieltä on niin kuin aivan, aivan, keskeinen ja, ja sitten nyt mulla kat, katoo nimi, nimi, tästä, mutta joka Hitchcockin Psycho Kuka sen on säveltänyt? Eh, Bernard Herman. Kyllä, hänet on pakko nostaa Herman ehdottomasti sellaisena kans vanhan liiton supertähtenä. Niin tossa on mun kaksi poimintaa ennen Okei, Williamsia. Joo. erittäin hyviä. Meillä on paljon, siis löytyy elokuvan musiikki, nuotit. Nehän on siis semmoisia, mitä mulla on tosi moni kiittänyt, jotkut pianosoidon, viulunsoiton opettajat, vanhemmat, koska annetaan tuolta mennään, eka Aaronin pianokoulu ja sitten otetaan sieltä etyydet ja muita ja sitten ei enää kiinnosta. sitten kun lyö niitä käteen, tai ihan tuosta jotain pop rock mutta ne elokuva musiikki, niin ne jaksaa kiinnostaa. Ehdottomasti ja ymmärrän kyllä hyvin miksi. Joo. John Williams, tota, nyt... tai kerro sää jotain John Williamsista. Mä voin... No siis se on ihan käsittämätön. Siis jos niin Herman on kova ja, ja Max Steiner on kova, niin niin kyllä niin kuin historian mittakaavassa Mä luulen, että John Williams tulee olemaan sellainen hahmo, joka tulee aika mahdottomaksi ohittaa. Ja jos, jos käydään vähän lukuina, mennään tuonne oskareiden puolelle, niin mä vertailun vuoksi poimin ensin pari muuta genereä. Muistaakseni miesnäyttelijöistä Jack, Jack Nicholson johtaa sitten, olisiko hänellä 12, niitä, niitä oskarehdokkuuksia. Steven Spielberg pistää sitten paremmaksi ohjaajan, hän on muistaakseni 19, Meryl Streep sitten vielä ohittaa 21 Oscar-ehdokkuutta. John Williams 52. 52 ehdokkuutta ja se miten ne jakautuu vielä, niin, niin hän on siis tosiaan täytti helmikuussa 90 vuotta ja hän on 68 ensimmäinen, niin, niin, hän on vetänyt näitä Oscar-ehdokkuuksia 60-luvulla, 70-luvulla, 80-luvulla, 90 luvulla 2000, 2010, 2020. Seitsemän peräkkäistä vuosikymmentä joku vetää Oscar-ehdokkuuksia, niin, niin, aika törkeätä satsia mun mielestä. Yksi henkilö on maailmanhistoriassa, joka on häntä edellä Oscar-ehdokkuuksien määrässä, ja se on Walt Disney. Ja Walt Disney on jo kuollut, eli Williamsilla on vielä mahdollisuus mennä ohi. <coughs> Kyllä. Niin, tota. Ja siis siitä mittavasta urasta, minä se on, niin Wikipediassa lukee seitsemällä vuosikymmenellä. Sitten jollain John Williamsin unofficial, mutta kuitenkin ehkä pätevyyden Siellä lukee kuudella vuosikymmenellä. Ihmiset menee jo sekasi, kuinka paljon hän on tehnyt ja mitä. Mitä tiedätkö, John Williamsin niin 70-luvulla, mennään kohta vaikka tähän ohjelmaan, mitä teette ja yksittäisiin teoksiin, mitä on tullut ja minkälaista John Williamsin musiikki on, mutta tiedätkö, että John Williamsin niin kun, kun sä luettelin noita vuosikymmeniä, niin sieltä kuitenkin puuttuu 30-luku, 40-luku, 50-luku ja oliko 60-luvulla, saiko... Mitä hän, mitä hän siis, hän opiskeli kuitenkin ja oli koko aika musiikki, teki jotain musiikin kanssa. Joo, totta, Puhutaan nyt 40-50-lukuja vaikka. Joo, mä en suoraan sanottuna kauheasti tiedä, mm. mitä siellä tapahtuu, jo. mutta se mikä on hänessä kanssa semmoista, miksi mä uskon, että häntä ei tulla, tulla oikeastaan koskaan enää syrjäyttämään, että siinä on semmoista vanhan liiton mestarikisälli, kisälli tekemistä ollut. että se määrä, mitä hän on kirjoittanut TV-sarjoihin ja, ja, leffoihin musaa ja aloittanut nimenomaan sieltä, että on oikeasti kynäkädessä tehty. Ja, ja, mun mielestä ne ekat, ekat siellä on, on, muun muassa muistaakseni tuosta tosta, tosta Katolla, niin hänellä on mun mielestä sovituksesta nimenomaan ne ensimmäiset. Et hän on lähtenyt tavallaan semmoisessa tasaisessa kiidossa ja, ja ja se osaamisen määrä, mikä sillä käsityöllä nimenomaan kertyy. Kun nykyään sitten tunnen useampia elokuvasäveltäjiä henkilökohtaisesti Suomesta niin, ja myöskin ulkomailta, niin kun se on paljon nykyään sitten, se on mennyt tietyllä teollisemmaksi, että, että, on nämä suuret tähtinimet, jotka keksii melodiaa ja sitten se pistetään pistetään sitten apupojille, jotka, jotka sitten orkestroi sen ja voi sanoa, että teet tästä Wagner-tyylinen tai, tai okei okay, vähän vaikka Sibelius-tyylinen arri tästä ja haetaan tolle, että siinä on semmoisia, ja sitten paljon näitä käytetään sitten pankkeja, musiikkipankkeja, josta sitten, jos ei ole ihan niin iso sarja, niin 1909 Edison Company henkisesti vaan napataan jotain valmista stokkimatskua sitten. Eli se, että joku oikeasti näki sen vaivan käydä ton koko polun, minkä John Williams on aikanaan käynyt, niin, niin, mä en usko, että se olisi kellekään a, taloudellisesti järkevää ja myöskään aja, ajallisesti järkevää nykyisellä työskentelytavalla. Että hän tulee olemaan kyllä aivan, aivan siis ohittamaton, ennustan näin. Joo, jatsia opiskelija soitti jatsbändeissä, teki Jats-levyjäkin sitten, olisiko 50-60-luvulla jommalla kummalla ja tällaisia oli paljon. Ja tuollaisena hauskana yhtenä poimintana, poimin siis, kun yksi hänen tärkeimmistä opettajista oli tämmöinen kuin Kastelnuovo Tedesco. Tiedätkö tällaisen säveltäjän? Kyllä, tuttu säveltäjänä nimenomaan. No, jossain vaiheessa 60-luvulla tai joskus. Niin mä just hain yhden hänen levyyn, joka toi, tässä levyllä, olikohan se just tässä, tällä levyllä ei ollut, mutta se oli, kun mä hain ekan levy, niin siinä oli tämä kitaristi John Williams soitti siinä. Mutta niin, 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 se on tosi iso, on kiehtovaa, jos me, vaikka ihan, ihan vaikka vain Wikipedian kautta tutkii niin niitä polkuja, mitä hän on kulkenut. Sitten kun John Williams tuli niin tota, 70-luvulle, niin otetaan tästä niin kun, täältä voi kaikki vaikka katsella tästä lehtisestä näitä, mitä huomenna esitetään, niin konsertissa. Onko täällä väkeä menossa konserttiin? On aika monta puolet. Niin täällä ainakin näyttää tulevan, eikö tästä Superman Mars, eli teräsmiehestä tulee. Silloin me lähdetään käyntiinkin. Että... Tällä lähdetään käyntiin huomenna paljastus. Laitetaan. tässä on tällainen neljän levyn erikoisversio. Täällä on muuten alakerrassa siellä lainaus, mistä lainataan, palautetaan. Siellä on yksi näyttely, tuossa on John Williamsin materiaalia. Tuolla on Eero Lehtimäen suositteluja, niitä on tässä, Otetaan, annetaan kohta sinulle niitäkin hypistikältä, puhutaan niistä lisää, niin tota, näitä voi lainata tietenkin kaikkia. Ja meidän nettisivulta löytyy sieltä kerro. Kysymys nyt, kun on tota, VPK, että on tehty töitä, niin mitenkään mahdollista, kun teidät taputetaan ylimääräinen, niin sitten yhden Ennio Morrekoonin tota, lännen lurituksen. Se olisi törkeätä John Williamsia kohtaan. Se olisi ihan niin kuin, joku tulisi mun synttäreille ja onnittelisi jotain toistaan, ja antaisi lahjatkin sille. Oli kyllä hyvä Ennio rikonen konsertti tuolla. Oliko se hartwall areenalla Niin tota, joo. Siinä oli kans, että olisi ollut lapsen lapsen lapsi katto sieltä lavan sivulla tarkkaan sieltä riinistä pelkkää, kun kamera oli niin kuin naama. Oli varmaan yli 90-vuotias ja aivan käsittämättömän hieno konsertti. No, mennään tähän. Ensimmäinen oikein iso läpimurto, Kyllä. Ja hauskasti liittyy myöskin hänen omaan henkilökohtaiseen historiansa. Teräsmiehän oli, oli nimenomaan sarjakuvana hänelle, hänelle semmoinen nuoruuden, niin tuon ajan, ajan poikalapsille nyt varmasti yleisestikin, niin, niin, niin hän fanitti sitä hahmoa, ja sitten hän pääsi säveltämään siihen leffaan musiikkia, kun se tuli, niin se oli totta kai, ja, ja yhtä lailla taas sitten nämä nämä aiheet, johtoaihe, meininki niin kuuluu siinä ja hän rakentaa sen nimenomaan tommosen selkeesti amerikkalaisen military band, tuommoista kun kunnon jenkki marssikamaa niin aidoimmillaan, niin, niin si siihen lähdetään. Siinä on jotenkin aika lailla yhdistyy taas, että paljonhan tässä on nimenomaan, siinä kuuluu myöskin se hänen musiikillinen sivistyksensä, miten paljon siellä on kuultavissa kuultavissa isoja klassisen musiikin puolelta tuttuja säveltäjiä. Mulla taas tuossa Fanfare for the Common Man. Nero oli yksi. ketä muuta muita sulle tulee sieltä, minä, kun sä kuuntelet John Williamsia? Ja... No sitten Debussy, Ravel ehdottomasti, Stravinskia ei voi ohittaa, Shostakovich. Ravel sieltä. ja Ravinsky tulee näistä, kun se jatkuu ja tällaista marssimaisista tätä tyylistä. Ei itse asiassa tässä, mutta sitten noissa muissa, niin siellä on tässä taas mun mielestä Copeland on selkeästi tietynlainen Superman Marchin ehkä semmoinen idoli tai esikuva ollut sen sävellyksen takana. Joo, Joo. oliko tästä kerro vielä? No, Semmoinen tulee mieleen, sitten, sitten tämmöinen alkupaljastus jo. Mä en, mä koitan, meillä paljastu, että meillä on vähän kiire huomen konsertissa. Mä en ehdi kaikkia näitä löpinöitä, niin mä varmaan tarinoisin taas. Tässäkin on siis mielusti. tässä teräsmiesessä te tämä neljän levyn erikoisversio. Täälläkin on niin ne kaikki niin kuin ohjaaja kertoo, ehkä John Williamsin haastattelu, niin tämä, tulee niin kuin huomenna konsertti, niin tämä on niin se bonusdisketti, mitä Kyllä, nyt nimenomaan. Tässä täällä tulee semmoja. vähän isommat Sorry. jutut. Niin... Joo, nimenomaan. Tämä on se bonusdiski, nimittäin sitten kun tullaan, Jaws on, on toinen, joka tullaan kuuntelemaan konsertissa, eli Tappaja Hai, ja siitä hän otti Oscarinkin sitten ihan voiton. Niin, niin siinä on semmoinen hauska, se on hyvin stravinskimainen, siinä on ehkä sitten Ravelia yhtä lailla, La Mer kuuluu siinä, ja sitten kun ollaan nimenomaan niissä meriteemoissa, niin musta tuntuu, että hän jopa leikittelee sillä ajatuksella, miten hän yhdistää niitä. Mutta et siinä on tosiaan sitten semmoinen hyvin kevätuhrityyppinen, tyyppinen, tämmöisiä kuin kansanlauluja siellä sois. Jossissa kuuluu sitten puupuhalteen soittaminen tämmöinen kansanlauluteema, joka mä en tiedä kuinka tarkoituksellinen se on, mutta se on käytännössä suoraan teräsmiehen niin rauhallinen sivuteema. Niin se, se kuullaan suoraan sieltä teräsmiehestä sitten pari biisiä myöhemmin tappajahaissa. Tämmöinen kuunteluvinkki. Okei. Okay. Tuleeko tappeenhaista useampiakin kappaleita? Siis kun Me vain... otetaan vain tämä kuuluisa Okei. shark theme. Tähän on niin, tota, on, että nämäkin on monet siis perustuu, mitä huomenna soitatte johonkin kirjoihin. Sitten ehkä elokuva ja sitten musiikki. Niin tota, miten sä koet näistä? Sulla oli omalla sun suosittelulistalla täällä oli... Täällä oli esimerkiksi toi Murgerin bohemi Elämä niin siitähän on, niin on kymmenen ehkä. elokuvaa, montas, monta, sata sataa operaversioa, Kyllä. sitten on Aki Kaurismäki tehnyt elokuvan, Totta. kirja, murkerit, mikä on tässä, ei ole uudempaa painosta, tämä on joku tämmöinen. Niin miten sä, mitä, tuleeko sulle, herättääkö sulle tällainen mitään, äh, mitä ajatuksia sulle tulee, kun, onko tämä niin jo tuotteistamista vai onko se niin kuin, Onko se tuota vaan, että hyvä juttu, en mä sano mitään. No siis jotenkin, siis toihan on hyvät tarinat. siis ihminenhän on vaan niin jotenkin tarinallinen eläin. Että jos mietitään, mietitään niin läht lähtien josta Romeo ja Juliasta, että kuinka monta versio meillä on Romeosta ja eri, eri henkilöhahmoilla. Sitten tulee West Side Story, joka on sitten jälleen leffana ja, ja musikaalina ja vaikka mitä, ja, ja kaikki mahdolliset rönsyt, ja, ja, ja mikä on sitten taas Romeo ja Julian Shakespearein Romeo Julian taustalla, niin sehän on tosi tyypillistä meille, että joku hyvä tarina, niin, niin se tulee, se elää omaa elämäänsä, se saa jonkinlaisen sivupolun ja henkilöt, hahmot vaihtaa nimeä. Niin kuin tästä nyt yksi rönsy nimenomaan tästä Myrgerin bohemielämästä. Se, mistä te ehkä useammat tunnette sen paremmin, on, on Giacomo Puccinin La Bohème-opera, opera, joka on yksi suosikki operoita, niin myöskin, mutta, mutta toi, niin aivan ehdottomasti suosikki kirjoja, niin sitten, sitten toi Bohemielämää. Ja siinäkin, kun mä oon yllättäen ehkä kans sitten nähnyt sen operan muutaman kerran ensin ja sitten vasta tutustunut tähän kirjaan, niin, niin siellä on pääosin samat henkilöhahmot, mutta Puccini siinä libretto-osuudessa, niin niin se on täysin sekotettu, tai ehkä sekoitettu, vaan päinvastoin, että, että kun se, miten Henri kirjoittaa Bohemielämässä, niin, niin kaikilla on ehkä sille inhimillisellä tavalla sekoittuu niitä, niitä piirteitä, luonteen piirteitä näillä henkilöhahmolla, että, että yhtä lailla Mimi kuin Musetta sitten töhöilee ja, ja on vähän irtosuhteessa ja, ja, mitä kaikkea, mutta sitten taas operaa varten se tiivis paketti on selkeämpi, että, että Mimi on on se hauras ja tietynlainen, ja musettaan on sitten sit se räväkkä. Niin, niin se, että miten ne tarinat muuttuu siitäkin, kun ne periaatteessa samoilla henkilöhahmojen nimillä viedään lavalle. Ja tämä loppukohtaus esimerkiksi La missä, missä Mimi kuolee, niin sen verran parasta, että kirjassa Mimi ei siis kuole ollenkaan, vaan se on täysin kaksi henkilöhahmoa, jonka rakkaustarina, niin nämä henkilöhahmot näillä nimillä ei ole ollenkaan itse asiassa sit mukana taas Puccinin operassa. Et ne on kiinnostavia kans taustoja katsoa, että et mikä johtaa mihinkäkin ja miten, miten säveltäjä käsittelee, miten elokuva käsittelee verrattuna kirjaan sitten. Näetkö Näet... näillä kysymys, näetkö kaikilla näillä paikkansa, että tällaisia tehdään, ja se on hyvä juttu. Hyvä tarina. Ehdottomasti, et sit se on et me voidaan yleisönä päättää, että tuo on surkea tai mä menen kattoo tota. Ja sitten joku taas tykkää hirveesti. Niin... Ja me ollaan kaikki niin erilaisia siinä mielessä, että joillekin leffat on se juttu. Ja... ja se on fantastista. Ja mulle itselleni, mä en ole suuri elokuvien ystävä. Tunnustan tässä kohtaa päiväinen elokuvamusiikkikonserttia. Mutta mulle taas kirjat on nimenomaan se. Et mä oon suuri bibliofiili. Ja... Mennään kohta kirjoihin. Mutta otetaan yes. vielä, meidän on pakko ottaa niin kun ehkä tämä kaikista merkittävin... Ö... Onkohan mulla tuossa just tämä, mistä varmasti John Williams parhaita tunnetaan. Sintlerin rista on toinen, mutta kyllähän tämä, niin kun, kyllä, meillä on siis tähtien sodan nuotteja. Niitä on, niin kun, ja niitä saisi olla kaikki menellä ihan sama millä soittimelle, viululle, onko ihan perusjuttua, mitä tahansa, niin kaikki menee aina. Tähtien sota. Siis sehän on, siis mä en muista kuinka paljon maailmassa on ihmisiä, jotka, jolle se on siis uskonto, eikä niin kuin kuvainnollisesti, vaan ihan oikeasti maailma on, on vaikka kuinka paljon tämmöisiä jedi, jediuskovaisia, että, että kuinka vahvasti se tarinallisuus ja se, se pitkä saaga, että mulle, mä valitsin muistaakseni suosikkilistalla. Ne no, oli nämä li no, kaksi oli suosikki on, suosikki joo, listalle, joo. Kyllä, nimenomaan. Että, Näistä siis William Joo, ja mulle nimenomaan ne vanhat, 4, 5, 6, ne, ne, alkuperäiset, niin ne on, kun mä ymmärrän, kuinka, kuinka niihin voi todella upota sisään ja, ja ja siis se, on se ihan huikeeta. Ja se, miten sit se franchising, niin se kantaa. Ja, ja siis, et, et fanikulttuuri on kyllä niinku aivan huikeissa, huikeissa mittakaavoissa, kun puhutaan Star Warsista ihan maailmanlaajuisesti. Mikä merkitys muuten siinä fanikulttuuri, tai siis mikä John Williamsin merkitys, kun ajatellaan, niin Just näitä vaikka näitä, ne on tässä, nämä on siis osat 4, 5 ja 6, ja. mutta ne on ne kolme ekaa, ne klassikkoa, mikä tehtiin, kai loputkin klassikkoja jonkun mielestä on, mutta tota, niin toi, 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 eihän näissä edes ole paljon puhetta. Siinähän sitä musiikkia niin kuin ihan älyttömästi enemmän. Niin nyt, Joo, tismalleen. Niin. Todellakin. Ja, se, mikä... ja näissä, ja. Anteeksi, vielä ja. siis näissähän on se, just se johtoteemahan on ihan älyttömän niin kuin sellainen. Se jatkuu niin kuin 40 vuotta tähän päivään saakka. Kyllä, nimenomaan. Ja sitä me mainitsin jo etukäteen, me tullaan huomenna kuulemaan esimerkiksi for X-Wings tuolla, tuolla, konsertissa, joka on näistä uudemmista sitten. En nyt muista ulkoa, että mistä episodista se on, mutta siinä hienosti just yhdistyy se semmoinen ja paljastuu, miten, miten John Williams voisi kuvitella, että jos meillä on joku avaruustaistelu ja se, mitä siitä poimii päällimmäisenä on jotain räjähdystä ja romun räiskettä, niin, niin, siellä taustalla kuitenkin koko ajan pyörii vaikka miten, minkälaisella pieteetillä sävellettyä musaa. Että hän ei ole laittanut yhtään rimaa alemmaksi silloin, kun sitä ei periaatteessa sille ei pysty kuuntelemaan se elokuvan aika. Et silleen mä suosittelen tarttumaan vielä ihan kokonaissoundtrackkeihin noista. Et siellä on niin hienoa musiikkia, jota me ei ole koskaan havaittu siinä elokuvassa, koska siinä on puhetta ja, ja räimettä päällä. Mutta hän koko ajan pitää sen, nimenomaan Scherzo for X-Wings, miten hän yhdistelee näitä, näitä, johtoaiheita siinä, siinä tämmöisessä niinku puhtaassa skertso, muodossa Minkälainen se on työnä ollut tehdä tämä, kun se kun niin kuin tähtien sorat, niin kuin ihan jos sä itse ajattelisit sitä, niin just kun niitä tulee uudestaan, niitä uusia osia, se tarvii niihin laittaa. Varmaan tarvii miettiä, että nämä on tapahtunut ennen tota, niin kuin se tarinahan, senhän, nehän on nuorempia asia kaikkea, mutta se, on, se, onkohan se miettinyt niin kuin siinä, miten se musiikkikin kehittyy, että nyt tehdään näiden alkuperäisten 70-luvulla tehtyjä, joissa tuli 80-luvulla, niiden jälkeen tehtiin näitä, jotka sijoittikin ajassa sinne eteenpäin. Onkohan siinä, niin kun mietittymässä musiikki, että minkälaista se on. En sillä jo pitkälle? Mä, luulen, että se on kyllä erittäin mietitty. Mä oon nimittäin nähnyt, löytyy YouTubesta sattumalta semmoinen klippi, jossa, jossa Steven Spielberg ja itse E.T. on siinä kyseessä, <hjallisuus> joka on mun kaikkein suurin suosikki niin hänen tuotin, tuotannostaan, mutta siinä, miten, siis tämäkin jos miettii, että miten elokuvaohjaajan ja, ja säveltäjän yhteistyö nykyään, niin mun on vaikea kuvitella, että se olisi olla lähelläkään sitä, kun kun he on, istuu, Williams istuu pianon ääressä ja, ja, Spielberg on siinä vieressä ja näyttää pikkuprojektorilta projektorilta pätkiä E.T.stä. Ja sitten he miettii yhdessä maailmanluokan ohjaajaa ja, ja, aivan ja siinä, että, että to, okei, okay, tuossa kohtaa Eliot poika hymyilee, että pitäisikö tässä meidän vaihtaa sointuu vai vasta tossa. Ja he yhdessä miettii sitä. Ja, ja sitten Spielberg on, että pitäisikö tänään mennä sitten tuossa kohtaa ylöspäin. Ja kun se menee yleensä alaspäin, tässä teemassa. Että he, niinku, et he, on niin sisällä siinä musiikissa ja se on niin keskeinen osa sitä, että mä oon aivan, en, en löys päätäni pantiksi, mutta voin sanoa, että on aika varma, että kaikki tämä on kyllä, kyllä tuolla. Et kyllä mun mielestä Spielberg, en ole ihan varma, että mulla on nyt siis sellainen kuva, että Spielberg lopetti jossain vaiheessa, että Alkaako sen elokuvat sillä, että niissä ei tule, sanotaanko se edes elokuvan nimeä, mutta ei mitään, kekkaa tehdyt musiikin, kekkä näyttelee, vaan se alkaa siitä. Ja, sitten se menee, kyllä niin kuin ehdoilla menee niin kuin täydellisesti. Mutta otetaan, tässä on muuten hieno boksi tämmöinen. Tässä on keskustelukin. Ne DVD mukana Spielberg ja Williams keskustelee yhdessä ja sitten tässä on kolme CD-tä niin kuin musiikkia. Niin kuin tota, just näiden kahden yhteistyön, mutta tota, Sieltä on niin, tota, sun, sulta tuli näitä suosikkeja listoja, sä vielä niin kun halusit laittaa niitä aina kahden nippuihin. Joo, siinä kävi niin. hauskasti. Mä, siis aivan vilpittömästi mä innostuin aivan suunnattomasti. Niin kuin mainitsin, olen aika iso kirjojen ystävä niin, niin sain tämmöisen haasteen, ensinnäkin ilman mitään rajoitusta, että saat antaa niin monta suositusta kuin haluat. Täällä on lapsi karkkikaupassa, että, että, ei vauhti. Meillä oli kerran täällä kyllä näyttely, missä Maria Mattila, jonka Marapolis, täällä on Tampereen kulttuurivaikuttaja, ja sitten tu, se oli näyttely, ja sitten tuli tuolta koko ajan, kun mä sanoin, että rajoituksia, ja sitten kun se oli koko päivän tuonut sellaisilla kärryillä, roinaa, roinaa tänne lisää, niin mä aloin, että, oi Jeesus Maria. <laughs> mutta jatkan vaan, että, että kyllä melkein voi tehdä mitä vaan täällä. Joo, mutta sitten mä totesin, että jos me joskus saan uusinta kutsua, niin mä jätän jotain vielä sinnekin. Mutta, mutta tosiaan sitten mut tuli hauska oma tämmöinen haaste, että mä rupesinkin jakamaan näitä pareita. Ja mä en tiedä, onko teiltä tää mun lista. Niin... Oh, se on kaikilla tuo yleisössä. Loistavaa. Ja sieltä löytyy Metson musiikki issuu, jos katsotte sieltä striimistä, niin sieltä löytyy. Niin tota, Google kirjoittaa Metson musiikki issuu, niin sieltä löytyy sitten. Ja siellä on paljon Kaija Saari Hodia, Kai Sydeniukseni ja Arpan ja... Siellä on vaikka kenen niin suosittelulistoja. Huikeeta. Mutta Linda vähän... Fredriksson, joka just voitti teostopalkin ja kaikenlaista. Oikein. Mutta nyt tuli sun sinne hienoa. Linda sen sötin. todellakin. Mutta tosiaan nämä lähti vähän niin kuin vahingossa. Mä huomasin, että nämä, on pareittain täällä. Että mulla oli ne listassa ja sitten mä huomasin, että okei, noin ja Ja että me joudun jotain ihan omia suosikkeeni jättämään pois, koska niillä ei ole varsinaista paria löytynyt. Mutta, mutta tästä tuli niin hyvä tämmöinen taas arkkitehtuuri edellä rakenne, että mä pareittain noita järjestelin ja sain sinne kuitenkin aika isoja omia suuria suosikkejani mukaan ja semmoisia, jotka on elämän varrella tullut vastaan ja, ilahduttanut ja ilahduttaa aina vaan. Mä tästä mukaan, mä tämän parina tämän pohjami-elämän oli tämä Anne Friedin Elämän värit. Tässä on vielä tällainen lisälehtiä. Mulla ei ole sitä lisälehtiä, koska mulla on vanhempi painos. <coughs> Joo, se löytyy vanhempi painos tuota, mutta on myös tämä lisälehtiä. En tiedä ihan tarkkaan, mitä lisälehtiä. Ehkä siinä on siis sitä samaa. En. Mutta niin, tota, kerro, kuka on Anne ja mikä tämä kirja on? Tämä on mielenkiintoinen. Tämä tuli vastaan itse asiassa sillä lailla, että tämä alun perin ei ollut omassa kirjahyllyssäni, vaan tämä oli mun isovanhempien, mun ja vaarin kirjahyllyssä. Ja, ja sitten kun he kuolivat, niin sitten sit sitä tyhjennettiin sitä hyllyä. Ja mun äiti löysi tämän kirjahyllystä ja ajatteli, että että tämä on semmoinen kirja, jonka, jonka mä haluan omaan hyllyyni. Ja oli siinä ihan oikeassa. Hän on tosi mielenkiintoinen. Hänen elämänsä voi sanoa, että hän on elänyt viisi eri elämää viidessä eri maassa. hän on siis alun perin viinin juutalainen, syntynyt erittäin erittäin varakkaaseen perheeseen ja päässyt sitä kautta elämään, elämään sellaista nuoruutta. Semmoinen sivistys ja, ja kulttuurimyönteisyys ja kaikki se, mihin hän on kasvanut sisään, niin se, se on aivan, ilahduttava, aivan suunnattoman ilahduttavaa luettavaa. Ja, ja tosiaan lyhennetysti siinä yhdistyy vähän niin kuin mun kaksi henkistä, henkistä kotimaatani, kotikaupunkiani vielä Viini ja Pariisi, jossa kummassakin on saanut, saanut asua onnekseni. Mutta hän tosiaan sitten Viinissä synnyttyään, niin hän muutti opiskelemaan Saksaan, jossa sitten eli railakasta ja iloista opiskelijaelämää. Tämä on siis tämmöinen ihan oma elämäkerrallinen muistelmateos. Ja, ja mä en tiedä, onko minusta tullut vanha, kun oon ihastunut näihin muistelmiin, mutta, mutta tämä on, on tosi ihana. Ja sitten sitä seuraa sitten tätä Saksan opiskeluaikaa, jos sanotaan, että se on hänen toinen elämänsä, niin sitten muutto, muutto just sinne mainittuun Pariisiin jossa hän puolestaan sitten elääkin todella köyhää elämää, tapaa miehensä Theodor Friedin, taidemaalarin, ja he sitten yhdessä siellä, siellä elävät ja kokevat sitä, sitä taidekenttää, ja tämä johtaa valitettavasti eroon, ja sitten Christoph Pojan kanssa sitten muutto Yhdysvaltoihin, jossa muistaakseni yli 30 vuotta, vuotta asuivat sitten ja toimi siellä sitten oikein hyvän tekijänä ja kehitti, kehitti sitten tämmöisiä vaikeita, vaikeita alueita, ja, ja, niiden, niiden tämmöstä, niinku yhteisöllisyyttä ja syrjäytyneiden ihmisten kanssa työskenteli. Ja, ja sitten se viides elämä sattumalta, hän muutti sitten Suomeen tästä pojasta sitten ristona tunnettiin paremmin, tuli Jyväskylän yliopiston oliko psykologian professori sitten, ellen ihan väärin muista. Ja hän sitten oppi suomen kielen myöhäisellä iällä ja käänsi sitten suomalaisia runoja muun muassa englanniksi. Jotenkin aivan suunnattoman ihana ja se sivistyksen arvostus, se kulttuurin arvostus, mikä huokuu tuosta kirjasta, niin, niin se on vain kuin pysäyttävää. Kyllä kiinnostava kirja, en ole lukenut, mutta tarvii. Otetaan tästä seuraava pari klassikoita molemmat aina tänään, joka päivä ajankohtaisia. Se on Sorvelin eläinten vallankumous ja sitten William Goldingin kärpästä herra. Joo, tässä on kaksi... Tavallaan olevinaan eläinaiheista nimien perusteella, mutta et kertoo kyllä ihmisistä todellisuus paljon enemmän kuin eläimistä. Ja oikeastaan tämmöinen pari, joka tutkii valtaa ja johtajuutta, voisi sanoa. Ja sitä kautta tietysti kun työkseen johtaa ihmisiä, niin tämä on varoittavia esimerkkejä kumpikin johtajuudesta ja, ja, ja hallintamalleista. Mutta kumpikin on semmoinen... Niin kun ne on tullut vastaan, niin ne on todella pysäyttänyt. Mä innolla, että, että kesällä ehkä Lukasen taas uudestaan kärpästen herrankin. Ja, ja, se jäi oikein. Mä muistan, mä luisin muistaakseni lukiossa. Aika ja, moni on lukenut. Aika moni on lukenut, niin kyllä. No, mutta lukekaa ja, ja antakaa lapsille ne Ehdottomasti. Jäi nimenomaan se, se, siinä käytävä tämmöinen... Niin valintomuoto, mitä on, mutta, mutta sitten käytännössä kuitenkin se kaikkein paras nimenomaan sen takia, että täydellisessä maailmassa ei elätä ja nämä filosofi diktaattorit sitten on aika vähissä meidän maailmassamme, niin, niin, nimenomaan se demokratiankin ongelma, mikä sitten nousee esiin tuossa ja, ja, se, että mikä sitten on ratkaisu tämmöiseen niin va vallan väärinkäyttöön, niin, niin se, se, yhä niin kuin pohdituttaa mua just nämä syvemmät teemat, joita se pitää, pitää sisällään ja, ja sitten totta kai iso klassikko jossa toiset eläimet on mm tasa-arvoisempia kuin toiset. Tuli, te, en ole ennen ajatellut, olisiko tästä hyvän oopperan? Aivan varmasti. Me, aivan ei ole tehty kyllä, ei. ei, ei taida, en aika ena, tiedä, ena, mutta en odotan innolla, että... vähän on tehty sellaista niin kuin, vai onko vähän, Oppenhan on aika älyttömän kallis aina tehdä ja näin, mutta siis tämmöistä, tämmöistä klassikkokirjoista, vähän modernemmeista, onko tämä moderne moderni kirja, niin. ei niitä ihan hirveästi ole kyllä. Toivotaan, että ehkä me, enemmän, me. enemmän herää. Se. Paljon, jo. Joo, pysytään syvissä vesissä vielä. Otetaan tämä pari Lee Harperin kuin surmaisi satakielenä frans Kafkan oikeusjuttu. Tässä on kaksi oikeusjuttua. Siis jos ne, jotka tuntee, tuntee kuin surmaisi satakielen, niin, niin siinähän oikeusjuttu on nimenomaan juonen kannalta keskeinen elementti, jonka kanssa, kanssa ollaan tekemisissä. Ja... Eli oikeusjuttu on siinä, kerro vähän tästä kirjasta. Joo, aivan. Eli siinä on tämmöinen syyttömänä, syyttömänä tuomittava, tuomittava henkilö, joka on sitten, sitten tämä päähenkilön, tämä on vielä kun tämä kertoo lapsen näkökulmasta, kaiken tämän todella, todella rankan ja, ja, epäoikeudenmukaisen ja, ja tämän rotuerottelun ja rotusorron näkökulman nimenomaan valkoisen lapsen silmin kerrottava tarina tuolta hyvästä etelästä, niin, niin siinä sitten tosiaan tämän päähenkilön isä Atticus Finch, jota mä pidän itse suurimpana esikuvana, jos Fiktiivisetkin ha hahmot lasketaan mukaan, niin, niin se ymmärrys ja se, se viisaus ja se sellainen kaikki, mikä löytyy tämän päähenkilön isältä ja semmoinen suvaitsevaisuus, ymmärtäväisyys, sivistyneisyys, niin, niin siinä jo aivan, aivan upea kirja. Ja tosiaan sitten hän toimii asianajajana, puolustusasianajana ja tälle, tälle vääryydellä syytetylle mustalle tälle hän ei ole päähenkilö, mutta, mutta että keskeinen hahmo, sitten, joka on tosiaan syytön. Mutta, ja sitten hän osoittaa, että näin todella on, mutta että siitä huolimatta sitten, sitten, vaikka kaikki salissa ymmärtää, että okei, hän on syytön ja, ja syyllinen istuu vieressä penkissä syyttä, syyttämässä, niin, niin, kuitenkin tuomio langetetaan sitten tälle syyttömälle, koska hän on, hän on mustaihoinen. Ja, ja, ja tämä on niinku, aivan fantastinen siinä nimenomaan, että se rönsyää tämmöisten pienten tarinoiden, jotka yhdistyy sitten yhteen ja jättää odottamaan aivan niin kuin tosi elämässä, miten, miten, kaikki ei etene Se aseen tapaisesti, että jollain on joku merkitys, mm. vaan se Tritonus, itse asiassa toinen Chelvestöön Tritonus, vähän samantapainen rakennekirjas voisi sanoa, että, että sinne annetaan jonkinlaisia suuntia tai johtolankoja, jotka ei välttämättä viekään maaliin ihan niin kuin tosielämässä. Paljon suhun on niin, tota, mikä sä oot nyt, niin ja mitä sä ajattelet ja muuta, niin siis ihan kirjallisuudet, nämä, mistä sä puhut, niin paljon ne on vaikuttanut suhun? Ihan siis, mitä mä sanoisin, sillä ei ole rajaa, että se on ihan niin kuin, jos mä sanon, että mä elän tuolla maailmassa, niin se kuulostaa ehkä vähän, vähän sekopäiseltä, mutta Mut että kyl... Mä on kirjastossa töissä ja kyllä mä Kiitos. täällä törmään jatkuvasti no niin. tällaisiin Kiva olla jotenkin hyväksytyssä seurassa, mutta nimenomaan ky kyllä siis Tuolta mä haen inspiraatiota paljon ja jos vaikka tehdään Williamsia, niin kyllä paljon niistä ideoista tulee nimenomaan kaunokirjallisuuden puolelta ja ylipäänsä miten, miten rakentaa ja, ja miten haluaa elää, niin, niin kyllä kaunokirjallisuus on ehdottomasti semmoinen todella iso. Ja nimenomaan käsitellä tunteita, myöskin ihan omia elämäntilanteita, niin, niin käsitellä sitten se, miten joku taitava, taitava kynäniäkka on sen, sen pistänyt paperille ja, ja pistää mut ajattelemaan eri näkökulmista, niin kyllä se on aivan, aivan keskeistä mun olemiselleni. Mitä sä ajattelet sitten niin kirjallisuuden, vaikka musiikin, kulttuurin, voidaan pitää kirjoissa, niin kirjoissa, yleistä merkitystä ö, maailmassa, yhteiskunnassa, Suomessa? Voiko se niin hyvin, pitäisikö sitä olla enemmän ö, niin kun, taidetta tällä ö, yhteiskunnassa? Mikä sen niin syvä merkitys on? Sä kerroit itsestä, mutta pystytkö sä ajattelemaan niin vaikka koko yhteiskunnallisesti? No ihan yhdellä sanalla mun se on hälyttävä. Mun se on miten taideaineet vähenee ja, ja, jotenkin ei nähdä sitä ihmisen olemisen ydintä. Mun mielestä se on tosi karmeeta seurata ja sitten sen takia olen koittanut aina mahdollisuuden mukaan, kun Joensuussa tein paljon kouluvierailuita, nimenomaan avata sitä, että, että miettikää mitä kaikkea täällä, tääl on käden ollut ulottuvilla jokainen ja kirjasto nimenomaan ihan semmoisena paikkana että miten jokaisella on mahdollisuus Suomessa, kiitos Suomelle siitä, on mahdollisuus tulla kirjastoon, napata mikä vaan näistä arteista käteen ja, ja sitten lähteä availemaan sitä, löytää merkitystä elämään. Ja, ja nimenomaan se, se, merkitys, mun mielestä se on niin iso sana, että mä oon pohdiskellut sitä, mä en niin ymmärrä ajatuksena, että, että, mihin se pohjaa semmoinen idea, että, että, elämän sisältö, niin siitä ollaan valmiit karsimaan mm. ja sitten kasataan vaan rakenteita, joiden pitäisi tukea sitä, että jokaisen meidän elämässä olisi suuntaa ja sisältöä ja ajatusta ja inspiraatiota, kaikkea tätä, niin sit siitä ollaankin valmiit tinkimään. Mä en, jotenkin, mä en ymmärrä sitä ollenkaan. Kyllä, ja tosi niin kun mä sillä täällä, kun mä teen töitä, niin aika törkeästi ajattelen, että ihan ajattelen kyllä kaikkien ihmisten parasta siinä, mitä mä ajattelen näin törkeästi, että siis niin kun tässäkin, kun su suunniteltiin Filharmonien kanssa, mitä me tehdään, siellä John Williams, on, mä sanoin, että joo, tehdään John Williams, on sitä sillähän me vedetään ihmisiä, että se on tosi hienoa, että John Williams John Williams konsertti on, että siinä voi tulla, joka ei missään tapauksessa tulisi muuta, mutta mistä taidemusiikki, sehän on joka puolella elokuvissa kaikissa, ja hienosti terveisiä, että hienosti mun mielestä se oli kahdeksan euroa vaan alle 16-vuotiaiden lippujen hinnat. Että kyllä nekin on tosi kalliita niin kuin monien lippujen, että ihmiset vaan pysty tulemaan ja noita niin kuin välttämättä käymään. Sivuutetaan Kafka nyt vähän tästä näin, koska täällä on tällaisia, nyt ollaan puhuttu, niin mä otan tästä muutaman kirjan vielä tämän Samuel Pekin, huome huomen hän tulee ehkä ihan yksi maailman merkittävimmistä ja kuuluisimmista näytelmistä, mutta ei tätä kuitenkaan ihmiset niin kuin, tiedä, mikä tämä on. Kerro jotain Samuel Beckettin huomenna hän tulee. Miksi sulla se on tässä no, Se on ihan ehdottomasti mun suosikkinäytelmä. Ja se tosiaan sen parina siellä, siellä löytyy sitten, leikiteltiin eilispäivän maailma, huomenna hän tulee. Mä rakensin niistä tuommoisen parin. Tuohon riittyy semmoinen tragedia, että, että, mä kattelin Rautatien torilla Helsingissä, että, että, ihanaa, että mun suosikkinäytelmäni pyörii täällä ja mä nimeen niin kattoon ton ja ja katoin, että se jatkuu vielä ja ei tässä ole mikään hoppu, kunnes mä tajusin, että no niin, että sehän loppui. Katoin, että se taisi pyörähtää Tampereella justiinsa, mutta mä missasin senkin. Mutta kun se tulee Espoon kaupunginteatteriin syksyllä, niin se on mulla kalenterissa, että tämä ei toistu tämä, tämä onnettomuus. Mutta siihen liittyy semmoinen, mä oon lukenut sen sekä, sekä suomeksi että, että englanniksi, että ranskaksi. Ja, ja, ja se on vaan siis siinä jotenkin raakuudessaan, siinä tragikoomisuudessaan, niin niin, kans vähän semmonen niin kuin Eino Leino Hymyilevä Apollo, miten se kattaa koko maailman tosi eri näkökulmasta kuin miten Eino Leino sen tekee. Mutta, mutta et, et muista, se on hauska, se on koskettava, se on liikuttava, ja noin tavallaan lyhyeksi, pieneksi teokseksi. Se on aika paljon sanottu. Ja mulla on semmoinen kokemus siitä, muistan, se oli lukiossa äidinkielen tunnilla, mm. kun me katsottiin tota ja, ja muistan, kaverit, mä nyt käytän näitä sanoja, joita silloin kollegani opiskelutoverit käytti tästä teoksesta, mutta, mutta jengi nauroi ääneen sille, sille showlle, kun me katsottiin sitä telkkarista, ja mä olin aivan monttu auki, tämä on, niinku, on jotain ihan, ihan uskomattoman siistiä. Ja se kontrasti siinä, että et ympärillä ihmiset nauraa sille, ja, ja mä oon vaan aivan nauliintunut siihen, niin, niin se myöskin vielä vahvisti sitä kokemusta tästä, ja niinku mikä nyt ehkä Mä tiedän, että moni taiteilija ja moni, moni myöskin ei-taiteilija kokee tämmösiä hetkiä elämässään, miten, miten on täysin irralla siitä ympäristöstään. Mutta noita hetkiä taiteilijana on tullut useampikin, useampikin vastaan. vastaan, Mutta siinä oli yksi sellainen aika vahva, vahva hetki nimenomaan, miten on jotenkin ihan täysin eri todellisuudessa kuin kaikki ihmiset ympärillä. Kyllä. Joo, onneksi tämä aika usein esitetään, niin kuin sä just kerroit, niin pääsee ihmiset katsoakin sitä. Joo, se vaan valitettavasti Ranskassakin oli just loppunut, kun me Pariisiin muutettiin, mutta nyt se on kalenterissa Espooseen. Kyllä, täällä on musiikkia ja muutamia, täällä on esimerkiksi... Sori, mun on pakko poimia ihan lyhyesti nimenomaan sen pari, se Zweig. Joo, mun piti just kysyäkin, kun mulla kävi silloin, että... Löytyykö se? Löytyykö se? Ei löydy, mutta mun piti just sanoa, että kerro, että se oli ainoa, mitä mä tästä tiennyt. Mä jostain sen toinen taisi olla lainassa meidän, ja mä jostain haalin Lähikuntien kirjastossa se oli semmoinen aika, no, se, se, on aika siis, aika joo, siis, joo, se on mulla kotona varmaan. Ehkä mä luen sen jälkeen, tai sun tarvii vakuuttaa nyt, mutta et mä, luen sen. No se mä luen sen. Vähän niin kuin mitä mä puhuin Anne Friedisten. Siis My nyt on kyse, jo. mistä kerro vielä. Tämä on siis Stefan Zweigin, tai Zweigois olisi Hochdeutsch, mutta viiniläisten Zweig. Stefan Zweigin Die Welt von Gestern, eli Eilispäivän maailma. Tämä on myös muistelmateos Oma-erän Hän myöskin viinin juutalaisia ja, ja sitten koki maailmansodat ja sitten sit valitettavasti päätyi tekemään itsemurhan, kaksoisitsemurhan vaimonsa kanssa Brasiliassa. Mutta se, mitä puhuin Anne Friedistä ja sivistyksen arvostuksesta, niin se on kyllä ehkä vielä potenssiin kaksi tuossa tossa kirjassa. Ja se, miksi mä halusin nostaa sen, niin just kun mainitsit, että kahdeksan euroakin on monelle ehdottomasti kova hinta, mutta, mutta et siinä just puhutaan siitä, miten, hän oli muistaakseni ihan varakkaasta perheestä, mutta että heillä oli sitten, sitten ystäviä, joilla jolla se priorisointi meni niin, että, että ensin piti olla kausikortti tuonne tonne valtionoperaan ja kaup Viinin kaupunginteatteriin ja sitten sen jälkeen mietittiin, että saako uusia vaatteita. Tämä oli niinku se prioriteettijärjestys. Nimenomaan siinä meidän maailmassa, jossa, jossa nyt vähän tuntuu siltä, että taideaineita opetetaan koulussa, jos, jos jää aikaa, niin, niin miten se on niin vahvasti ollut. Se on se ykkösjuttu, että ennen kuin ostetaan vaatteita, niin ostetaan kausikorttiooperaan. Ja, ja, ja sitten se, mitä kaikkea hän on kokenut, mitä hän on tavannut taiteilijoita, ja se, se elämä, jonka hän on myös elänyt ja, ja kerännyt, muun muassa Mozartin kirjeitä mun mielestä, ja, ja vaikka mitä. Ja, ja nimenomaan se eri taiteenalojen ja sivistyksen yhteen saattaminen, niin, niin se, on, se on suunnattoman upea kirja ja kertomus nimenomaan sinne sen ajan ytimeen. Okei, se on mulla kotona. Mä taidan sen siitä lukea. Mu siitä jutusta kun sanoo, että kirjasto on hieno juttu ja tänne voi tulla ja Ö, napata tällaisen lainaan. Siis meillähän löytyy, meillä on sellainen uusi kuin Medici TV esimerkiksi. Meillä oli ennen Naksuksen Siis siellä medisit TVssä, en tiedä, onko mitään esimerkiksi, missä sä oot johtanut, siellä on siis ihan maailman huippuorkesterit, kapellimesterit, ja jatsia kirjastokortilla pystyy katselemaan niitä. Samoin siellä on meillä elokuvia, mitä pystyy kattoa, Eli verkkokirjasta, samoin suurimmassa Suomen kirjastoista, niin on tämä, että löytyy niitä. Ja Swike meni sitten, tai se niin siinä kirjassa ostettiin ne kausikortit. Koitetaan sitäkin auttaa. Philharmonian konsertteihin löytyy kirjastosta kausikortteja, voi lainata. Varmaan ensi alo... se siis nyt kyllä meillä oli tappareja Ilveksin peleihin, niin tarvitsisi varmaan sinnekin, niin pääsee ihmistä. Se ei jääkiekko niin pääsee niin katsoa uutta areenaa. Tähän mun mielestä on tähän viime eilispäivän maailmaan hyvä lopettaa, mutta yleisö voi kysyä. Anna tulla. Hyvä kysymys, kun olet akustiikan, en minä tiedä, tämä diplomi-insinööri, oikein. Mä yes. fanitan kyllä Tampere-talon akustiikkaa, aina ehdottomasti. Että, että musiikkitalo johtuen ehkä sivuheijastusten puutteesta isosti, jos mennään teknisesti, mutta että, että se on erittäin ero, erotteleva sali. Ja moneen nykymusiikkiin, moneen Traviskin kevätuudesta kuuluu sellaisia juttuja siellä, mitä en ole kuullut missään muualla, mikä on hieno juttu. Mutta mä joka kaipaan sitä ympäröivyyttä soundiin, niin kyllä mä Tampere-talossa saan sitä tuhat kertaa enemmän kuin Helsingin musiikkitalossa. Öö, oh, pärjääkö Jatka vaan. pärjääkö Tampere-talo siis ihan maailmanlaajuisesti akustiikalta? Mun mielestä pärjää. Siinä on kiva tehdä töitä. Joka salissa on omat haasteensa ja tossakin on tiettyjä semmosia, että mä kuulen balanssin eri tavalla korokkeelle kuin miten se tulee yleisöön, mutta ei täydellistä sali Mitäs, onko muita kysymyksiä siellä vielä? Sieltä, Niin on, onko Meri jotenkin sulle Mä voisin toistaa vielä. Sieltä kysyttiin, en tiedä menikö tänne striimiin kuulukata täällä, siis kysyttiin, että onko Meri sinulle tärkeä, kun oot valinnut Tuve Janssonin Muumipappa ja Meri ja Earth, Hemingwayn Vanhus ja Meri? Vastaus on ehdottomasti kyllä. Se, se paljastui siellä. Olen purjehtija ja asumme saaressa, Helsingin lautta saaressa, sinänsä iso saari, mutta meri on aina ympärillä ja meri on aina läsnä. Ja meri on ehdottomasti semmoinen elementti, joka, joka mulle symboloi vapautta. Ja, ja vielä jos purjehduksen ihanointiin pääsee, niin itse asiassa se vapaus mun mielestä tulee purjehduksen kanssa vielä siitä, että kun mä en voi päättää milloin tuulee. Mä pääsen liikkeelle silloin, kun tuulee, mutta mä en voi päättää sitä. Ja itse asiassa se, miten voisi kuvitella, että, että se on vapauden vastakohta. Jos mä haluan liikkua, niin mä en pääsekään liikkumaan, koska, koska ei tuule. Mutta mä koen sen just päinvastoin, että et se, että mä oon tietynlainen luonnon armoilla, ja mä toimin sen mukaan, niin, niin mun mielestä se on nimenomaan vapauttavaa. Mä vapaudun tietynlaisesta siitä jatkuvasta, en mä tiedä, onko päätöksenteko itsessään se ongelma, mutta siitä, miten... Miten tässä hektisessä maailmassa koko ajan pitäisi toimia ja reagoida ja vastata ja olla somessa ja olla tuolla ja täällä, niin nimenomaan se, että luonto päättää, mitä mä saan tehdä, niin mun mielestä se on vapauttavaa. Ja katsoa sitä loputtomiin jatkuvaa merta, niin se on vapautta se. Yes. Kysy vielä, sitten no, voidaan aika lopettelee. Pikkuprinssi. Monella kuin kielellä olet lukenut tässä tästä kielestä oli puhe, niin oletko lukenut sen muillakin? Pikkuprinssi, mä oon lukenut muistaakseni suomeksi, englanniksi, ruotsiksi, saksaksi, ranskaksi, italiaksi, muista puuttuuko joku listalta, pahoittelut Portugali multa okay. puuttuu ainakin me, meillä on ollut tässä, silloin kun oli se yksi kovimmista koronakeväistä, meillä oli esiintyvästi tässä Ursusfaktori, nyt mä jäsen rivissä jo hirveästi, Ursusfaktori mieletön, päin paljon kirjallisuusviitteitä niillä, kaksi henkilöä, kitaraa rummut ja sivistyneitä tyyppiä, ne esiintyi täällä, niitä sitten oli tämä pikkuprinssi ja kesken joku biisin, niin ne siis tempore kun ne huomasi, että tää oli pöyrällä, niin se rumpali hyppäsi sinne ja kitaristi veti jotain ja se luki joku pätkän tästä. Onko sulla joku suosikki kohta tässä pikkuprissä? No me itse asiassa meidän Emilin nimiäisissäkin poimittiin sieltä pätkää. Voik sä poimia tästä ja... yhden pätkän niin ja lukea pienen pätkän pikkuprinssiä? Annetaan tässä vaiheessa uploadit, kiitetään, mennään huom, Huomenna mennään katsoa niin tota, konserttia ja lopetetaan tämä tähän, jos sä löydät täältä sen pienen pätkän ja luet pikkuprinsistä tähän vielä loppuun. Niin, tästä tulee tällainen perinne, että nämä saa lukea jotain suosikin Tämä on, tai... hyvä. tämä on hyvä. Mä luulen, että se on tossa, minkä mä teille nappaan. Mä otan tämän saman, joka oli, oli justiin Emilin nimiäisissä. On... mä koitan välttää sitä kaikkein, mikä on niin ihana tämä, vain sydämellään näkee, ja sehän on niin klassikoista klassikoin ja, ja, niin totta, mutta, mutta koitan poimia jonkun toisen, ja itse asiassa mietin, että pitäisikö mun vielä vaihtaa, vaihtaa äkkiä tuolta. Sun on helppo poimia, mun mielestä toinen, tämä niin tää, Aleksi, niin tota, Ursofaktori se hyppäsi sieltä rumpujen takaa, en tiedä, mä niinku randomisti vaan kohdan, mutta... <laughs> <laughs> että niin, tota. Ei, kyllä mä menen nyt tuolla tää on niin hyvä, sain pian kuulla pienen kukkasen tarinan kokonaan. Pikkuprinssin tähdellä oli aina kasvanut kovin vaatimattomia kukkia, joilla oli vain yksinkertaiset terälehdet ja jotka eivät vieneet paljon tilaa, eivätkä häirineet ketään. Aamuisin ne ilmestyivät ruohikkoon ja kuihtuivat illan tullen. Mutta tuo yksi kukka oli versonut eräänä päivänä siemenestä, joka oli tullut, luoja ties mistä, ja pikkuprinssi oli hoitanut alusta alkaen hyvin pientä tai tainta, joka oli aivan erilainen kuin muut. Sehän saattoi olla vaikka jokin uusi baobao-laji, mutta taimi lakkasi pian kasvamasta ja alkoi valmistaa kukkaa. Pikkuprinssi, joka seurasi suuren nupun kehittymistä, aavisti, että sieltä puhkeaisi joku aivan ihmeellinen ilmestys. Mutta kukkanen antoi hänen odottaa kauan. Se laittoi itseään kauniiksi vihreän kammionsa suojissa. Se valitsi tarkoin ja huolellisesti värinsä. Se pukeutui hitaasti, ripustaen terälehtensä yksitellen paikoilleen. Se ei halunnut näyttäytyä ryppyisnä, kuten unikon kukat. Se halusi tulla näkyviin vasta, kun se oli kauneimmillaan. Niinpä niin, se oli hyvin turhamainen. Sen salaperäinen valmistautuminen kesti useita päiviä. Ja sitten vihdoin erään aamuna, juuri auringon nousun aikaan, se näyttäytyi. Ja kukka, joka oli niin huolellisesti valmistautunut, sanoi haukutellen. Oh, herään juuri, pyydän anteeksi, olen vielä aivan pörröpäinen. Kiitoksia Eerolle, kiitoksia Tampere Philharmonik ja Philharmonik. kiitoksia Streamissä. tämä oli muuten, mä oon aika monta tätä vetänyt täällä, mutta tää oli paras yleisö, mitä täällä on ikinä ollut. Tässä oli yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi kirjaparia. Mä otin niistä neljä ja kaksi kysymystä tuli ja he ottivat niin nämä kaksi puuttuvaa kirjapäriä. Mahtavaa, kiitoksia. Seuratkaa meidän ilmoituksia ja kaikkea. Syksyllä tulee mahtavaa tällaisia tapahtuvaa ohjelmaa tänne vielä. Julkaistaan ne vähän myöhemmin. Kiitos, hyvää päivän jatkoa. Kiitos kaikille.